Okei, sitten jatketaan aiheesta OpenCart ja tuotteiden siirto tai tuotetietojen lisääminen verkkokauppaan, OpenCart-verkkokauppaan. Ja hommahan alkaa taas sieltä tuoteluettelo valikosta, sieltä löytyy tuotteet kohta. Ja tämähän on melko samanlaista kuin kategoriankin lisääminen, eli tietyt tiedot lisätään, nyt vaan tietoja on huomattavasti enempi, ja tarkkana tietysti saa olla, että tulee oikeaan kategoriaankin sitten lisättyä. Minä lisään tämmöisen tietokonelaukun tuonne sivustolle verkkokauppaan tässä esimerkissä, niin te voitte seurata omilla koneilla samat valikkokohdat, mutta jälleen nyt kun tuotteita lisätään, niin älkää sinne te tehkö. Pääsette harjoituksessa sitten lisäämään ihan oikeasti niitä verkkokauppatuotteita sinne myyntiin. Eli samalla tavalla lähtee kuin tuotekategorian lisääminen lisäpainikkeesta liikenteeseen. Nyt täällä on oikeastaan 4 sellaista välilehteä, johon kannattaa tässä alkuvaiheessa kiinnittää huomioon. Eli yleiset nauha, sieltä löytyy samalla tavalla kuin kategoriasta, kategoria lisäämisestä suomenkieliset ja englanninkieliset välilehdet. Toinen on sitten tiedot, nauha, mihin tulee sitten tietoja tuotteesta. Kolmas on linkitykset, nauha, jossa lisätään sitten kyseinen tuote sinne tiettyyn kategoriaan. Eli tämä on niinku tuotteen lisäämisen kannalta aika tärkeä välinauha, tämä linkitykset. Ja 4. sitten, mikä tässä vaiheessa meitä kiinnostaa, on tämä kuvat-nauha. Eli jos me halutaan esimerkiksi laitetaan joku takki myyntiin, missä on paljon erilaisia yksityiskohtia, on vetoketjuja, on vuoria, on erilaisia resoreita, niin me halutaan yleensä kauppaan kannattaa kaikki yksityiskohdat laittaa näkyviin, ottaa tarkempia kuvia sieltä tuotteesta, niin ne saadaan sitten näkyviin tätä kautta. Eli noin 4 nauhaa. Yleiset tiedot, linkitykset ja kuvat. Katsotaan, miten niitä käytetään. Tuotteen nimi, Finish, eli suomenkielinen tuotteen nimi, laitetaanpa sinne tietokonelaukku. Eli ihan samalla tavalla kuin tuossa niin ei kun pistetään vaan pelkästään tietokonelaukku. Nyt siellä metatiedot ja avainsanat, näähän kannattaa laittaa metatietoihin jo tietoja, koska hakukoneet käyttää näitä metatietoja ja näitä tageja hyväkseen. Ja tänne kannattaa laittaa sitten jo tietokonelaukku. Tietokonelaukku, avainsanat, tietokonelaukku. Ja sitten takit, tietokonelaukku, että nuo hakusanat sitten osaa taas tietokonelaukun nimellä hakea. Ja kuvauskenttään nyt sitten, tämä on silleen tärkeä tässä tuotetiedossa, että kuvauskenttään tulee ne tuotteen ominaisuudet laitettu, että ne sitten näkyy siellä kuvauksessa. Eli esimerkiksi täällä, että tietokonelaukku ja langallinen ei laitetakaan langalle hiiri, pistetään, että maksimi tietokoneen koko 16 tuumaa. Sillähän on merkitystä ja sitten laitetaan vaikka, että musta nahkainen. Toivottavasti kuvakin on musta ja nahkainen. Ja sitten pistetään vielä vaikka, että paino 1 kilogramma. Näyttäisi tuossa olevan. Ja kaikkea muutakin tuotetietoja, mitkä mietitte, että on asiakkaan kannalta niin kuin olennaisia siihen ostopäätöksen tekemiseen, niin kannattaa tuonne laittaa. Ja sitten sama englanniksi. Mikäs tuo nyt on? Laptop case. Laptop case. Laptop case. Avainsanat. No, näitä voi kokeilla näin. Ja sitten tietysti, kun en muista kuitenkaan mitä tuossa on suomeksi, niin pitää ottaa kopio. Max size.
16 inch. Black leather. Oliko se oikein kirjoitettu? On varmaankin. Weight 1 kilogram. Ja sitten toi tosta pois. Oho. Näin. Eli kaikki olennaiset tiedot myöskin englanniksi. Eli yleiset nauha on tuossa. Sitten tiedot nauhaan, niin pitäisi laittaa malli. Eli joku mallinumero, mallinimi, mikä siellä nyt sitten tuotteen valmistaja antaa. Eli siihen voisi laittaa, että vaikka targus. No olkoon malli nyt sitten vaikka 216. Tuotenumero 216. Tämä voi olla valmistajan tuotenumero tai teidän järjestämään oma tuotenumero, mikä yrityksellä on. 21645. Sijainti, tietoja UPC-sijainti ei välttämättä, mutta tietysti hinta on aika tärkeä. Pistetään 15 €. Siihen laitetaan pelkkä luku. Veroluokka, eli täällä veroluokkia ei ole määritelty, mutta nämä tarkoittaa sitten arvonlisäveroja. Eli jos on kirjallisuustuotteet, niin niillä on eri arvonlisävero kuin tämmöisellä tuotteella. Eli kirjatuotteet on arvonlisäverotettu vähän huokeammin tai helpommin kuin nuo muut tuotteet. Niin täältä sitten veroluokat vaan haetaan. Määrä tarkoittaa sitä, että montako, nyt kun me siis tuotetietoja syötetään, niin montako kappaletta näitä laukkuja meillä varastossa on. Eli jos sinne laitetaan 200, niin me ollaan 200 tuotetta ostettu ja syötetty tänne systeemiin. Ja minimitilausmäärä, nyt kun henkilö tilaa yhden kappaleen, niin se automaattisesti vähentää tätä 200 kappaletta. Minimitilausmäärä tarkoittaa siis kuitenkin sitä, että mikä on pienin määrä, mitä asiakas voi tilata. Tietysti se on tämmöisessä tapauksessa yksi kappale, mutta voi olla sitten, että jossain pienemmässä tarvikkeessa niin pistetään, että 10 kappaletta niin kuin minimitilausmäärä. Tämä ei siis tämä tieto vähennä tätä määrää, vaan se tulee sitten, että montako tilauskupongissa, tilauslomakkeella montako kappaletta asiakas sinne syöttää. Tilaa 5 kappaletta, niin se vähentää sitten 5 kappaletta tätä määrää. Vähennä varastosta kyllä, eli tuo tieto sitten vähentää tuosta 200. Tila kun tuote loppu varastossa, eli tämä tietysti voisi olla suomeksiin käännetty, jostain syystä tätä ei ole käännetty suomeksi. Out of stock tarkoittaa sitten sitä, että on loppuvarastosta. Mutta tietysti englanninkieliselle asiakkaalle tämä on myöskin sen takia, että tätä ei varmaan suomen kielelle ole käännetty, kun tämä sama tieto menee sitten englanninkielisille asiakkaillekin. Vaatii toimituksen, hakukone optimoitu avainsana. No tänne voisi laittaa taas, no ei sitä välttämättä sinne tarvitse laittaa mitään. Kuvan sinne voi laittaa selapainikkeella. Mä oon hakenut tänne jo valmiiksi jonkun kuvan. Hetkinen, se oli tuolla aika alussa, laptop case. Mihinkäs se on hävinnyt tuossa. Eli samalla tavalla kuin kategorian kuva laitetaan, niin tuotekuvakin laitetaan. Päivämäärä kun saatavilla, jos se vaikka tulee vasta ensi maanantaina, niin sieltä käydään se maanantai-päivämäärä hakemassa. Mittoja. Onko tuossa mittoja? Fyysisiä mittoja ei ole, mutta voi laittaa sitten pituus, leveys, korkeus senttimetreissä. Paino 1 kilogramma. No painoyksikkö on kilogramma, niin tuonne riittää 1. Tilakäytös ja järjestysnumero 1. Eli tämä järjestysnumero on taas sen kyseisen kategorian moneskos tuote tämä nyt sitten onkaan. Ykköstuote. Tiedot nauha löytyy siitä. Linkitykset nauhalta tehdään nyt sitten linkitykset muihin asioihin. Eli täällä valmistaja. Täällä on valmiiksi syötetty valmistajatietoja. Valmistajatiedot löytyy sitten tuoteluettelon
alapuolelta. Täällä on erillinen taulukko, minne sitten ne valmistajat syötetään. Mutta täältä voi ottaa sitten tarkus, mutta kun ei ole tarkusta, niin ei sinne tietenkin valita mitään. Tässä tuotealueessa valitaan sitten ruksilla ne, että minnekä tuotealueeseen nämä tämä kyseinen tuote laitetaan. Sehän voidaan laittaa useampaakin tuotealueeseen. Eli täällä on ne tietokoneet, olisiko se ihan viimeinen? Joo, eli tietokoneet, kannettavan tietokoneen kannettavien laukut. Ja toi oli 16-tuumainen, niin ei laiteta 15-tuumaiseen laukkuun, vaan pistetään 16 tai tuohon kannettavien laukut, niin se löytyy sieltä. Jos olisi tehnyt 16 tuuman laukulle oman ryhmän, niin sen olisi voinut laittaa, tai olisi kannattanut laittaa sekä tuohon raksi, että tuohon siihen 16 tuuman laukut kohtaan rasti. Kaupat samalla lataukset, tänne voi laittaa tuotetietoja, siis ladata tämmöisiä niin kuin käyttöohjeita tai muita asennusohjeita, mitkä liittyy tähän tuotteeseen. Linkitykset, siis tosiaankin tässä on tärkeä tuotekategoria, minnekä tämä kyseinen tuote liittyy, niin sinne laitetaan. Se on tärkeä laittaa oikein. Ja sitten kuvat nauhalta löytyy, että jos me halutaan lisää kuvia tähän kyseiseen laittaa, niin sitten haetaan, siis kyseisestä tuotteesta lisäkuvia, niin ne haetaan tänne. Mulla nyt ei samassa tuotteesta ole lisäkuvia, mutta mä voin tänne laittaa muita niin kuin tietotekniikkaan liittyviä kuvia, niin nähdään, että miten ne näkyy tuolla. Eli tänne esimerkiksi 2 kuvaa, jos laitetaan, tuossa on tommonen ja sitten laitetaan tuo Applen kännykkä tuossa noin, niin sinne tulee sitten useampia kuvia. Mutta siis tarkoittaa, että samasta tuotteesta on useampia kuvia, just niitä yksityiskohtia, mistä oli äsken puhe. Sitten yleiset nauhalta kannattaa katsoa, että kaikki tiedot on syötetty oikein. Tarkistaminen ei ole mitenkään niinku turhan päivästä missään muodossa. Todetaan, että okei, se on oikein tehty. Painetaan tallenna. Nyt siellä tulee näitä tuotetietoja näkyviin tässä näin. Tuotteen nimi, malli, hinta, 15 €, määrä varastossa, 200 näkyy myöskin. Ja kaupan puolella sitten pitäisi näkyä päivittämisen jälkeen.